Round 1. Productions. Valkoisella 5. kerros. Nyt alkoi näyttää silleen, että nyt peittää, nyt annetaan olla ja katsotaan kohta lopputuloksia. Plastilak Finland, Plastilak valkoinen. Mä tykkään. Plastilak valkoinen. 5 kerrosta mustaa maskia. Peitto on ihan jees. Yllättävän hyvin kuro mustasta röpömuovista sileeksi pinnaksi. Muutamassa kohdassa onnistuu jopa valuttamaan, mutta ei haittaa, se kuro itsensä ihan sikahyvin umpeen. Törkeen hyvää jälkeen. Ja sit siinä on se, että sen pystyy vielä poistamaan. Eli sulla on se orkkismaski siellä jäljellä, niin mä tykkään. Ihan sikahyvää kamaa, suosittelen.
Jos sävy ajattelee, niin kyllä se sattuu niin lähelle ton valkoisen kanssa, että tuo teippi on ihan perusvalkoinen. Ja kyllä se maski sattuu vaan niin lähelle siinä sävyn kanssa, että ei se häpeä yhtään tota. Toi olisi ollut ihan törkeän vaikea teipata, koska siinä on niin paljon pieniä osia ja muotoja, niin plastilakki hoiti homman kotiin ja nyt on tää auto vähän erinäköinen.